No niin, Jouni. Ootko valmis? Mä oon ollut valmis jo joulusta asti. Jumman kekkä. Entäs Miksu, ootko valmis? Mm-mm. Ei ole valmis. Meillä on voimatesti number 2. Part 2 vuorossa. Tässä on nyt tohon laitettu 30 niin kuin lämmittelen painoksi teille isoille pojille. Isot pojat lämmittelee 30. Tätä lämmittelee, eihän siinä sen kummempaa. Mä en ole ihan niin tuolla. Jouni aloitti. Joo, se ei ollut kyllä meidän varmaan toi 29. Se oli vähän myöhemmin. Ehti myöhemmin. Ei siinä osa oli viikko. Turnutellaan. Vähän on tässä vasemmas niin tuntumaa, mutta ehkä se tästä lämmee. Yes. Tilanne on nyt se, tulos saatu, että Joona ei pääse tällä kertaa vammojensa tähden paikalle, mutta me vedetään nyt tällä kokoonpanolla. Tällä kokoonpanolla ja Lehto on mukana kuitenkin. Lehto on anyway ja Lehto Senior ei ollut viimeisessä videolla, mutta tein silti nämä samat testit, että niin voidaan vähän tuossa vertailla. Just näin, laitetaan vertailutulokset sitten joo, näkyviin myöskin. Mitä on tapahtunut? Reilu 3 kuukautta, 3,5. Niin, oliko se syyskuu? Tai no 3. Me oli varmaan lokakuuta. Kolmisen kuukautta. Niin, kolmisen kuukautta on nyt ensimmäisestä testeistä ja nyt katsotaan, onko tullut tulosta. Onko nuoriin miehiin yhtään tullut? Onko tarttunut lihaa muuta kuin joulukinkkua? Se jää nähtäväksi. Pistetään pienet lämpät tähän ja sitten aletaan tehdä tuloksia pikkuhiljaa. Viime kerrasta ollenkaan. No niin. Katsotaan lähteekö se oikean käden tulos. Oikean käden tulos. Kyllä, kyllä. Oikein. Mä menen vasemmalla saman tien. Tee vaan, jos se on ok. Helppo. Siinä ei oo mitään. Okei, no sitä kannattaa varoa. Joo, mä otan pieleen. Se voi olla, että leuapeto jää. Joo. Helppoa rahaa. Homma pyörii. Niin. Vähän jäi vajaaksi. Ei toi hyvä. Ei ollut pitoa. Ei ollut pitoa. Mutta älä riko itse. Joo. Kyllä. Se kyllä lasken. Hyvä. Ei mitään. Hei, enkät paukku jo. Enkät paukku. Meneekö ilman mankkaa vielä 4-5? Mene. Ei mitään. Se oli 5 kiloa enemmän kuin. Juu. 5 kiloa on aika paljon kumminkin no, tämmöisessä testissä. Yli 10%. Kyllä. Siis meillä on tällä kertaa gallerykin, kun on ollut tiedossa tämä suuri spektaakkeli. Yleis. Ei myöntä pääsylippu, pitää ensi kerralla. No kun Miksu ei kulma pysty suorittamaan, ei ole gallery. Aijaa. Hei, se nossi. Oliks? No oli. Nyt on kiva. Nyt tulihan sekin. Joo. Se on hyvä. Hyvä. Seuraava pitää vähän puristaa. Come on! En tietenkään kuvaa. Ai ei rinnalle vedolla saa puristusvoimaa vai? Ei kun noin mä sain, ton mä sain vielä silloin viimeksi. Ja personal rekordi. Taas. Ei se. Vasen on nyt siinä. Se on siinä. Ei riitä oikeassa. Joo. Jatketaan sormien pidettä. Mitäs
sulla oli 55. Joo. 55. Firi firi. Katsotaan se oikee. Se on se 65. No niin, 6.5. Vasuri. Ja sieltä. Joo. Jep, helppo. Helppo. Meillä meni viimeksi. Mulla oli 36. Se oli 36. Sitten sulla oli 30. 30. Joo. Jounilla oli 1 kilo. No niin, nyt on 5 sisässä. Ai joo, heti rupeaa vetämään sen kerran. Ai. Iisisti. Krampito. No niin. Hyvä Jouni. Come on. Kyllä se menee. Vielä. Kyllä. Leuka meni viiva yli. Ihan totta. No niin, 30. Eikö tää ollut viime? Vanha henkka. Vanha PR. No, niinpä, totta. Vastataan seuraava. Totta muuten. Seuraava. Juu. 32,5. Joo. Menikö? Meni. Ai, ei tänään. Mut hyvä toisaalta, ettei ton. Ei tänne ole tulosta. Aika levää se ottaa. Nyt se lähtee nyt. Kyllä se kävi yli. Kyllä se kävi. Se oli aika kimpaava. Oh yeah. Ne menet kahdella tuomaria. Okei, kiitos. No niin, Jouni. Sitten maltillinen yritys, ettei rikota paikkaa. Joo. 10 kiloa. Okei. Okay. No mut hyvä yrkkä. Yritys. Piti antaa yrkkä, nyt tiedetään miltä tuntuu. Niin ja lähtökohta oli se 1 kiloa, niin tää on hyvä. Vitonen on jo iso parannus. Se on 500%. PR 80. Kyllä. Ei mitään. Ei. Pekka pyysi, ettei huudeta, kun on asiakkaat. Joo. Ei oo mitään. Voisin tehdä 90 seuraavaksi. Oho. Niin minäkin. 90. Onks mä tullut itan vielä? Nyt saat ottaa siitä välistäkin. No nyt! Hyvä! Kyllä! Hienoo! Yes. Tähän. Sieltä se tuli. Ei ole lasten painoa, ei. 15 kiloa korotusta. Todella kova. Suuri korotus. Mikä se entinen olikaan? 85. Nyt on 90. Come on! Suutoja! Tule! Hyvä! Lasten painoa. Come on! Mikäs se on se? Viime kertainen se. Kyllä.
Se ei jäi. Sen näkyy. Joo, hyvä jatka. Tänne lähti tulee. Seita. Mä en jätin tahallaan niinku, että mä tuot käsiäni siihen. Hyvä oli, hyvä oli. Kiitos. Kyllä. Oliks se siinä? Se on 120. Tää nyt pitäis sutkelullisesti täältä jälkeen. Oho! Kävipä kiva tuluti. Helppo! Come on! No niin, ja nyt palaudutaan sitten. Tää on nyt sivua sitä viime kertaa. No niin. No ei mitään. Aika hyvin! Sä pystyt. Se oli niin puhasta äsken. Siitä vaan nostat sen nyt ylös. Ei se ollut sen kummempaa. Juu juu. Just näin. Ei ollut mitään ongelmaa. Ei. Helpon näytös. Juu juu. Ja helppo ja kiva näkös. Kyllä kyllä kyllä. On, on, on. Kyllä. Hyvä Jouni. Okei. Ei lavo. Ei lavo. Tuli paremmin kuin se ysi, se ysi vähän karkas. Hyvä taistelu. Mut just tosi lähellä ketoa. 30 kiloa ennätysyritys. Vasemmalla meni. Nyt kokeillaan oikealle se osuus ennätys. Vasemmalla se sivuaa. Hyvä. Oh. Se tuli hieno. Näytti helpommalta kuin itse asiassa. Se meni hienosti. Se niinku tuli... How much? 30. Hyvä. Hieno. Kyllä, kyllä. Mitä se siellä oli? 40. Kolme viis. Sieltä. Hienoa. Hyvä. Hyvä tekniikka. Tuli. Hyvä. Se vaan. Hyvä. Hyvä! Yes. Mikä se on? Siinä oli taistelu. Joo. Kyllä toi on varmasti. Taistelu.
Yes. Kyllä. Tuli. Hyvä. Kyllä. Hyvin nousi. Sitten 50 ja sitten loppuu käsipaino. Ja sitten on valmis. No sen oli varmaankin PRS. Hyvä. Kyllä. Kyllä! Jaa, hienosti. Ah! Ei sitä laskettu. Hyvä. Kyllä! Come on. Hy! Kyllä. No, vähän lähti. Hyvä, hyvä. Jätetään siihen. Joo. Miltä se näyttää? Laitan nyt vertailut tuolta. Tuossa on tämän päivän hommi. Tuossa on viime kerran hommi. No onks meillä jälkisanoja? Tota, mä oon erittäin ihmeissäni siitä, että tämmöseen vanhaan Starbuckin tarttuu voima noin hyvin, kun sitä vaan pittii 2-3 kertaa viikossa käydä salilla. Et sitä en tiedä, onks tästä nyt mitään hyötyä oma ribaheittelyyn ehkä. Ainakin tota, tää on ollut tosi mukava kokemus. Ehdottomasti, ja sä vedit ihan kauheat prosentit tänään. Kyllä. Korotuksia ja 15 kilon korotus penkkiin ja 20 kilon korotus maastavetoon, niin se on kyllä aika muista. Todella hyvä. Mites Miksulla fiilingit? No kaikkea paitsi leukaan tuli korotusta. Leukaa ehkä ei olisi tehnyt sitä samaa kuin viime kerran enkka, niin olisi ehkä voinut ottaa sen parannuksen, mut. Näinpä. Ihan jees. Pies sääkin. Ensi kerralla samanlainen upgrade, niin on hyvä. Sitten on hyvä. Sitä alkaa olla. Ja itsekin ne odotukset oli aika heikot, eli en olettanut tänään parantavani juurikaan. Mutta jokaiseen tuli sinänsä parannusta. Joka liikkeeseen, mikä on hyvä. Ollaan kumminkin keskitytty Miksunkaan lähinnä kiipeilyyn. Totta. Mutta tästä saadaan motia sinne. Mutta tässä me nähtiin, että kiipeilystä on hyötyä kaikkiin liikkeisiin. Nimenomaan. Eli joo, toi on vaan, voitto. Mä yritin huijata. Mikä? Penkkipunni. Se on 90. All right. Mitäs me sitten tehdään? 3 kuukauden päästä uudestaan. 3 kuukauden päästä. Sitten reenataan ja nähdään 3 kuukauden päästä uudestaan. Kiitos kun katsot, moi!